No niin, pitkään on toivottu striimihuone-esittelyä. Nyt tehdään se YouTubeen ihan. Eli se on tuolla se striimihuone. Tehdään se esittely täältä oven takaa. Ei nyt tosi mennä tänne huoneeseen. Täältä tulee kaikki live-lähetykset ja videot tehdään täältä. Esitellään kaikki, mitä tähän liittyy, niin sitten tätä kysytään paljon. Mä voin avata videon linkata kaikille, niin voitte katsoa sieltä. Joo, eli ensimmäisenä varmaan vaikka nämä valot. Nämä on siis Dasne-merkkiset valot, Saksa eBaystä tilattu. Nämä on tosi hyvä. Näissä on tässä paketissa tuli tämä maksimuistikseni 220 euroa Saksa eBayssä kumpikin valo. Tässä tuli kauko-ohjain, kaksi valoa ja sitten kantolaukku niille. Tämä on tämmöinen portaattomasti säädettävä, se on niin kuin valon kirkkautta ja lämpöä voi säätää. Tosi kätevä pikku ohjain. On ollut tyytyväinen näihin, ei ollut mitään ongelmaa. Jos joku etsii hyviä valoja, niin voin suositella. Eikä olisi mitään kaupallista yhteistyötä tässä. Ja aika edulliset oli. Tosiaan aika korkealle saa. Tästäkin muistaakseni vielä vähän korkeammalle saa. Sitten varmaan semmoinen iso juttu, mitä on kysytty paljon, on tämä kamera, mikä on siis järjestelmäkamera Panasonic Lumix. GH5-kamera, pultattu kiinni siihen. Siitä tulee niin tuo pää-webbikamera tuon striimiin. Ja tällä pystyy kuvaamaan niin 4K-videoa, hirveästi säätömahdollista. Tämä on niin täyskokoinen järkkäri. Sitten tässä on kiinni, mä ostin vähän käytettynä semmoiselta graafikolta, kun Jouni Jones, joka on tehnyt minun nuo grafiikat tuonne kanavalle, niin tämmöisen linssin. Tämä on 12-35 mm. Minusta hyvin toimii niin kuin tämmöisessä striimikäytössä. Eli tällä voi, niin kun tämä on täällä kauimpana, niin on tosi leveä kuva. Ja sitten voi zoomata, jos haluaa, ja on niin kuin helppo. Mä oon asettanut sen tuohon pöydälle tuolle. Sitten tässä on tärkeä asia, jatkojohto. Kaikilla teillä tietokoneihmisillä on näitä paljon. Sitten on hiiri. Logitechin ihan tämmöinen basic-tason hiiri. G403 Hero. Nyt on vähän ruvennut haaveilemaan, että jos saisi langattoman hiiren. Olisi kovaa. Jos mä avaan tätä vielä nuo statsit tuon muut laitteet. Ihan hetki, niin mä sanon ihan viimeisintä oikeaa tietoa. Mulla on täällä kanavan tiedoissa speksit. Sitten on näppis. On ihan... Tämäkin on Logitechin G413. Näppis mekaaninen. Tosi, ei ole nyt puhtaimmillaan, mutta ihan perussimppeli. Sitten yksi viimeisimpiä ostoksia, mitä on, on Stream Deck. Tämä ihan normimalli. Siellä on taustakuvana Star Wars, mutta tuosta saa sen, miten se sitten on normaalisti. Tämä on kätevä laite, jos striimaat paljon. Ei tarvi alttaville aina vaihtaa ikkunoita ja sitten tulee sitä ärsyttävää liikkausta kaikkea. Maassa. Oho, Discord-viestit lipsahti siellä. Oho, sähköposti näkyy siellä kaikille. Sitten on näytöt. Kaksi näyttöä. Yhtä vielä ehkä kaipaisin jossain vaiheessa. Toinen on Samsung Odyssey, tämä päänäyttö. 27-tuumainen. En muista tarkempia statseja, mutta löytyy tuolta kanavan tiedoista. Ja toinen on otettu sillä kriteerillä, että halvin mahdollinen kakosnäytöksi. Tämä on Lenovo D24-10 24-tuumainen Full HD-näyttö. Siinä käytännössä oma Streamlabs koko ajan auki, niin siihen ei ole tarvinnut sen kummasempaa. Sitten mulla on tässä mikrofonina on Blue Yeti, se perusmalli. Se laitettu tuommoiseen Roden jalkaan kiinni. Tämä on ihan näitä viimeisiä kanssa, mitä on hankkinut. Tosi kätevä ollut tämä. Ei oikeastaan mitään huonoa sanottavaa tuosta mikistä, että siitä on muodostunut minun äänihuulet yhdistettynä tähän mikkiin, tulee se niin sanottu kuuluisa hunajainen ääni. Tämä hunajainen ääni, se sieltä tulee. On ollut tyytyväinen tähän mikkiin. Ja. Mitäs muuta? Ehkä jossain vaiheessa kaipaisi vähän tänne johonkin tänne huoneeseen, vähän jotain akustointipaneelia. Sen mä oon huomannut. Vähän kaikuu ääni, mutta se on aika pientä. Sitten on Ikean tuoli. Mulla oli pitkään se klassikko tuoli, se kova ikealainen. Mutta tämä hommattiin sitten.
Sitten oikeastaan tämä toinen webbikamera, mitä mä käytän Discord. Tämä on niin toisena webbikamera. Tämä on ihan verkkokaupasta perus 1080p30 Full HD webbikamera. Sillä ei ollut mitään muuta saatavilla, kun oli korona, kun mä ostin nämä kaikki. Sitten tuolla alla on tuo tietokone. Sillä on muuten vähän johtot, miten sattuu, mutta kuuluu asiaan. Se on miten mä kerrosin tärkeimmät speksit siitä. Siinä on näyttöksenä Asuksen RTX 2070 näyttis 8 megan muistilla. Prosessori on AMD Ryzen 7 3800X. Kovalevy MSI X470 Gaming Plus Max AM4 ATX. Emo oli tosiaan siinä. Muistina on Kingston HyperX Fury DDR4 3200 MHz ja 32 gigaa. Sitten on kovalevyinen. Mulla on pelkästään tällä hetkellä oikeastaan on vaan tuo SSD. Semmoinen kuin Western Digital Black 1 Tera M2. SSD-levy. Siis mulla ei ollenkaan tällä hetkellä mitään muuta. Se on riittänyt se 1 Tera tosi hyvin. Sanoinko mä gigaa, mutta se on Tera. Ja sitten on verkko, siis tuo virtalähde on Seasonic Focus GX750 ATX 750 wattia. Ja keissi on Fractal Design Define CATX. Ja kuulokkeitakin on kyselty. Arctis, SteelSeries Arctis 7 2019 mallin Bluetooth-kuulokkeet. On ollut tyytyväinen, ei mitään valittamista. Hyvät kuulokkeet. Jossain vaiheessa mietit toiseksi kuulokkeeksi hommaisi Ellille jotkut vähän paremmat vielä, mutta nyt on menty näillä. Pelikäyttö hyvät. Sitten mitäs muuta vielä tästä voisi kertoa? Tuolla on tuommoinen taulu, mille ei mitään tarkoitusta. Se vaan tuo mulle semmoisen terapeuttioloa. Sitten tässä on tämä meidän maailmankuulu. Sun tekee tämmöisen näin päin. Eetvir kuvaa tää. Poikanminen kasvi. Josta on kaikki tämän kanavan grafiikat, perustuu tähän kasviin. Peikonlehti, upea. Ja sitten tuolla kulmassahan meillä on tuore tulokas, perheenjäsen, Imperial Star Destroyer. Ai että se on nätti ja iso. Se koottiin livenä, siitäkin löytyy YouTubessa video, kun se kootaan. On eri nopeuksilla tehty Time lapseen. Tässä on muuten ohikirja vielä, aikamoinen jytk. Siinä on vajaa 500 sivua. Täällä se tulee se striimi. Siinä meikäläinen istuskelee välillä itsekseen, välillä Ellin kanssa. Nyt täällä on Eetvirkin, täällä huone on aika tämmönen nafti, mutta kyllä tässä nyt on pystynyt tekemään ihan hyvin kaikkea. Kiitti kun katoitte. Eiköhän laita live tulille nyt. Moro.